Joo, tässä taas. Tässä on nyt viime päivinä ollut, tai viime viikkoina hieman puukotustapauksia, ja nämä on nyt ollut nuoriso, joka tekee. Ainakin niitä on päättynyt uutiseen. Tässä on aika karu tapaus tästä. Rovaniemellä on ollut puukotustapaus Rantavitikan koululla. Yläasteen oppilas oli puukottanut toista oppilasta ruokatauon aikana. No, kuvittelisin tässä vaiheessa, okei, puukotti, okei, voit häipyä koulusta sinänsä tässä vaiheessa. Tietysti mä en tiedä, mitä tapahtuu. Voihan se olla, että se oli kiusaaja, jota vastaan hän puolustautui. En tiedä yhtään, että tähän salataan ja muita vastaan. No, ehkä uhreja koitetaan suojella tässä vaiheessa. Mutta tämä on aika karua alkaa olla tässä vaiheessa, että hyvin harvinainen ja ikävä tapaus. Toivotaan, ettei toistu missään päin Suomea tai muita vastaavaa. Mutta osoitus siitä, että niin, jotain taitaa olla koulussa vähän vialla, että tällainen pääsee tapahtumaan. Voihan siinä olla, että siinä on joku oppilas, jolla on antisosiaalisia ja muita, tapahtui ihan hirvittävä tilanne ja sitten tälle ei pääty. Okei. Emme tiedä kaikkea, emme voi vetää johtopäätöksiä sinänsä, mutta sanoisin, että aika ikävä tilanne tässä vaiheessa koulun johdolla vähän selvitettävä, mitä hemmettiin tekeillä. Ja sanotaan nyt tässä, että kyllä mäkin, jos puukolla jotain menee, niin no, sanotaan, että koulu ei asia. Kuvittelisin, että työpaikoillakin annetaan potkut tällainen, joka puukottaa toista. Ainakin kuvittelisin niin, ellei tässä nyt jotain, mitä me ei tiedetä. Mutta ei näytä hyvältä. Toinen tapaus oli tässä kai joku 14-vuotias puukotti kiusaamansa pojan isää Helsingissä. Tässä oli kuulemma sellainen, että joku oli kiusannut toista, ne isä oli tullut selvittelemään, aika vähän uhkailu, ja sitten isä tuli alkanut tappelemaan, ja no, siinä sitten tämä 14-vuotias puukotti tämän 15-vuotiaan, jota kiusattiin niin useasti alavartaloalueelle sinänsä. Aika vakava tilanne. Onneksi parturista tuli ihmisiä, jotka meni väliin ja antoi ensiapua, niin onnistui pelastamaan sen hengenvaariset vammat, mutta ensiapu auttoi, saatiin sairaalaan. Eli aika karua. Järjestyksenvalvoja otti tämän puukottajan sitten kiinni sinänsä ja se on myöntänyt 14-vuotias sinänsä. Tietysti me ei tiedetä nyt tässä, jos se 14-vuotias on kiusannut 15-vuotiaan. Tässähän ei ole mitään, että me ei tiedetä, että mitä tässä on tapahtunut, mikä on kokoero ja muuta vastaavaa. Eli en tiedä. Mutta sanoisin aika karua sinänsä. Ehkä tässä lieventämällä voisi olla, että jos ne isät tappeli sinänsä ja se oli kuulemma se kiusatun pojan isä oli kuulemma päässyt kai niskan päälle, en tiedä, sain sellaisen kuvan tästä jutusta, että se oli sitten ruvennut kai päättänyt tasoittaa tämä poika tilannetta ja puukotti ylävartalo, eli puukotus tulee. Eli tämä on aika karua sinänsä. Niistähän on, miten Helsingissä ja muuallakin alkaa olla nuorisolla puukkoja ja muita vastaavaa. Koska ase on voimankerroin. Puukko on loistava sellainen. Vuosituhansia on käytetty ihmiset sitä ennen sitä kivipuukosta eteenpäin mentäessä, koska se toimii. Tietysti ei Suomessa se laitonta ja muuta vastaavaa, mutta saa nähdä mitä tehdään, kun se on 14-vuotias sinänsä, että saadaanko millä tavalla vastuuseen tässä asiasta. No, ei siinä ainakaan voi. Mä oon edelleenkin sitä kannalla, että psykologin pitäisi päästä haastattelemaan ja tutkimaan. Jos se sanoo, että okei, ymmärtääkö hän tekojensa seuraukset, okei, sitten toimitaan tämän mukaisesti. Että se ei ole maaginen niin kuin ikäraja, että oliko se pari tuntia aiemmin niin kuin, tai pari päivää, että tuleeko se vastuullinen teos tai muita vastaavaa, koska ei ollut syntymätodistusta. Paitsi mitä paitsi, jos on keskonen syntynyt ennenaikaisesti, lasketaanko tämä mukaan? Joo. Tai onko myöhästynyt synnytys, joten siinä vaiheessa, mikä se laskettu aika, no, ei tälläkään mennään syntymäpäivän perusteella, mikä on virallinen sinänsä. Edelleenkin olen vähän tätä vastaan. Psykologi päättäköön tämän. Mutta tällä lailla mennään ja on huomattu, että nyt puukkoja heiluu vähän enemmän. Mä haluan oikeasti pohtia, onko nämä puukkojunkkarit häijyt tulossa takaisin sinänsä, että tässä 1800-luvulla esiintyneitä rettelöitsijöitä ja rauhanhäiritsijöitä. Ainakin Wikipedian mukaan, ota tämä miten haluat, Wikipedia on hyvin luotettava sinänsä, joo. Mutta kumminkin, puukkojunkkarit teki näitä, että kutsumattomia vieraita häissä, ajeli toisten hevosilla, nykyaika autolla, humalla päissä ja riehui ympäriinsä, uhkapelit, yöjuoksut, varastelut, osa syyllistyi tappoihin, murhuihin ja väkivaltaisiin kuolemantuottamuksiin, että no, kai se tietynlaiset vanhat trendit tulee takaisin tietyllä tavalla. Ja tässä niin kuin nähdään se, mitä on nyt tekeillä. Tämä on tietyllä tavalla ollut näkyvissä, että tällaista tulee.
Nuoriso, joka tekee tällaisia tekoja, no toivon mukaan osa viisastus, kun tulisi vanhemmaksi sinänsä, ja yleensä tässä tapahtuu, kun onko 25-vuotiaana, niin sulla aivot on täysin kehittynyt, niin sitten se vähän tasaantuu tässä sinänsä. Mutta tässä vaiheessa yleensä niin tarvitsisi vähän niin kuin jotain, että vanhemmat osas pitää, hei, älä nyt rupea hölmöilemään nuorisoa ja muita vastaavaa, tulee hemmetinmoisia seurauksia. Ja tässä tapauksessa oikein ei hengenlähtöjä. Eli ei nyt kovin hauska tilanne. Mutta kai tätä voi sanoa, että tämä on nyt tullut Suomeenkin, Ruotsin meininkiä ja muita vastaavaa. Ei kovin hyvä tilanne. Ja joitain seurauksia sillä on sinänsä. Ja jos nuoriso alkaa pelätä enemmän tai muita vastaavaa, niin kaikki ne aseistautuu. Vaikka jos laissa mitä tahansa laitettu, aina 14-vuotiaista tai 15 vuotta alle, niin voi kanniskella ja ei tule seurauksia sinänsä. Tietysti ehkä takavarikoidaan, mutta niitähän saa kaupasta lisää parilla eurolla. Eli tämä on kai tämä tilanne. Nuorisoväkivaltaa, puukotuksia tulee. Junkkarit kai tulee takaisin tietyllä tavalla, ainakin nuorisossa. Mutta odotetaan, kun ne sitten vanhenee, niin sitten niitä on edelleenkin sinänsä. Eli ei näytä hyvältä. Tässä kaikki. Jatko.